Amerikkalaisvalmistaja Tesla on ravistellut sähköautomarkkinoita toimintasäteen ja etenkin tehojen osalta. Testissä meillä on merkin uusin tulokas Model X ja siitä vielä kaikista tehokkain versio P90D Ludicrous. Toimintasäteeksi tehdas ilmoittaa optimiolosuhteessa lähes 500 kilsaa, mutta vielä vakuuttavampaa on auton suorituskyky. 539 hevosvoimaa ja 967 Nm avulla 2,5-tonninen haukansiipi Tesla kiihtyy 0-103,4 sekunnissa. Auton muotoilussa on panostettu pieneen ilmanvastukseen ja designia voisi kuvailla modernin minimalistiseksi. Lähdetään koittamaan, miten me saadaan siirrettyä kaikki tehot ja pintaan. Sisätilat on hyvin avarat markkinoiden suurimman tuulilasin ansiosta. Muuten yleisilme on hyvin pelkistetty, täällä ei ole yhtään nappia näkyvillä, vaan kaikki toimenpiteet hoidetaan suuren kosketusnäytön kautta. Koetaulussa ei erikseen ole virtanappia, vaan riittää, kun avain on mukana, painetaan jarru pohjaan pykäläpesää ja ollaan valmiita lähteä liikkeelle. Uimaliike 1000 Nm vääntö tulee hyvin esille jo näin ihan maltillisessa ajossa. Näinkin painava auto lähtee todella vaivattomasti liikkeelle ja se on kuin kuminauha, samaa tahtia kun kaasupolinta painaa, niin samaa tahtia auto lähtee kiihtyyn ilman minkäännäköistä viivettä. Model X:n ohjausvaste on säädetty melko kevyeksi, auto on helppo pyöritellä tiukossakin kaarteissa, mutta täällä on pikkusen semmoinen sähkötehostimen tuntuma, ei ole ihan täydellisen napakka. Jousitus on tehty hyvin jämäkäksi, hyvin tukevan tuntunen, kori ei juurikaan kallistele, mutta 22-tuumasten pyörien myötä tänne on tullut ripaus pintakovuutta. Jarrutuntumat täällä on hyvä. Nyt vielä kun jarrutusenergian talteenotto on voimakkaammalla asennolla, niin ihan pelkästään kaasupolkimen nostaminen lähtee hidastamaan autoa hyvinkin tehokkaasti ja samalla kerätään sit liike-energiaa pakkuihin talteen, jota voidaan hyödyntää kiihdytyksessä. Tähän saakka ollaan ajeltu nyt kaikessa rauhassa prataa ympäri sporttiasetuksilla. Nyt mennään sitten tuonne Ludicrous-moodiin. Eli nyt otetaan kaikki paukut sitten sähkömoottoreista irti. Sähkömoottorien laskennallinen yhteysteho on yli 770 hevosvoimaa, mutta akulla joudutaan pikkusen rajoittamaan maksimi hevosvoimia. Siltikin täältä on otettu 539 hevosvoimaa pihalle. Tehdas lupaa tälle autolle kiihtyvyydeksi 0-100 ainoastaan 3,4 sekuntia, joten sitähän on pakko koittaa. Tästä kun painaa kaasun lattia, niin auto lähtee välittömästi kiihtyyn. Tekee kyllä melkoisen vaikutuksen. Tämän kokoinen ja painoinen auto lähtee ihan käsittämättömän lujaan. Jämäkkä jousituksen edut tulee nyt hyvin esille nopeissa äkkitilanteissa, tiukoissa kaarteissa. Kori ei juurikaan lähde kallisteleen. Järjestelmä vielä automaattisesti säätää jousituksen korkeutta ajotilanteen vaatimalle tasolle. Nyt kun mennään vähän aggressiivisemmin, niin nyt jousitus on pudotettu hyvin matalaan asentoon. Optimiolosuhteissa autolle luvataan lähes 500 kilometrin toimintasäde. Silloin kyllä täytyy olla kaikki tähdet kohdallaan. Tässä huomataan hyvin, kun muutama terävämpi kierros on ajettu radalla, niin energia kuluu aika reippaasti ja toimintasäde putoaa ihan silmissä. Model X-mallit on aina nelivetosia, etu- ja taka-akselilla on omat sähkömoottorinsa. Ja nelivedon edut kyllä näillä tehoilla tulee hyvin esille. Heti kun lähdetään mutkasta kiihdyttämään ulospäin, voidaan lyödä kaasu lattiaan. Auto lähtee välittömästi vetään. Ajovakautus on hyvin tiukasti tilanteen tasalla, ei päästä pyörää suutiin, vaan auto lähtee kuin nappi paidasta. Iskaripatin jälkeen Model X tekee keulan osalta yhden pienen ylimääräisen pompun. Tässä oikeastaan tulee hyvin esille taas auton suuri kokonaismassa. Oikein vasen voidaan tehdä todella nopeat suunnanmuutokset, mutta tässä taas jälleen kerran auton massa aiheuttaa pienen hidastavuuden suunnanvaihtoihin. Ja ESC-testiin otetaan 75 kilsaa tunnissa vauhtia. Omalle kaistalle palautuksessa etupää meinaa lähteä luistaan, ajovakautus on terhakkaasti kiinni ja pitää auton suunta vakaana. Tesla Model X vakuuttaa suorituskyvyllään. Tämän kokoiseksi ja painoiseksi autoksi kiihtyvyys on täysin käsittämätöntä. Auton alusta on säädetty hyvin jämäkäksi, mikä sinällään on hyvä asia, mutta mukana on tullut pikkusen pintakovuutta, joka ei välttämättä sovi ihan tämän tyyliseen autoon. Hienostunut sähkötekniikka ja modernit sisätilat heittää kova haasteen kilpailijoille.